Ja tämän pidempään ei tarvitse odotella. Ori Mattila, Jymyn, Kristiina Mäkelä, joka matalaksi jäävät loikat vielä tässä porukassa, kun vertailu on tuimaa. Hän on kuitenkin lahjakas nuori urheilija, ikä 19 vuotta. Yliastuttu on tämä hyppy junioreiden EM2 viime kesältä. Töitä on vielä edessäpäin paljon, mutta hyvällä tiellä ollaan. Ensimmäinen ja sitten Kristiina Mäkelä. Toinen hyppy, ensimmäinen yliastuttu. Yliastuttu on tämäkin. Oi voi. Harmi sinällään, koska ollut se olisi ollut pitkä hyppy, mutta kyllä se vaan vahan päälle käy. Ei auta mikään ja se käy sitten tunnon päälle siitä eteenpäin. Viimeisen varaan jää hänellä. Ja tosiaankin tässä kun näitä grafiikkoja ruudussa katsotte, niin muistakaa se, että nuo ovat aina hyppypaikkakohtaisia nuo sijoitukset. Roditse ryhmässään 6. Me koitamme kertoa sitten tuota yhteistilannetta. Hän on 12. Ja Kristiina Mäkelä, tosi tiukka paikka. 2 yliastuttua 19-vuotias Ori Mattila Jymyn. Jarkko Kumpulaisen valmennettavan on onnistuttava tällä viimeisellä yrityksellä naisten kolmiloikan karsinnassa. Nyt on hyvän näköinen. Olisiko sittenkin valkoinen lippu tällä kertaa? Ei ole. Nyt täytyy sanoa rehellisesti, että tästä tulee pannukakku Kristiina Mäkelän osalta tästä karsinasta. Ei ainuttakaan onnistunutta hyppyä, ei ainuttakaan mitattua hyppyä. Se on kyllä valtava pettymys kotiyleisön edessä. Vaikka toki ensimmäinen aikuisten arvokisa Mäkelällä meneillään, niin kyllähän se tietysti olisi voinut paremminkin mennä. Ei ainuttakaan mitattua hyppyä. Tämä on korutonta kertomaa. Mäkelällä ei näin tulosta saada. Sääli homma, ei siitä mihinkään pääse, koska kyllähän kaikki urheilijat ovat ennakkoinfoissa ja haastatteluissa olleet totta kai sitä mieltä, että kotiyleisön edessä urheileminen voi olla ainutkertainen tilaisuus urheilijan elämässä. Ja sitten kun sitä maksimaalista suoritusta ei pysty tekemään, niin totta kai se sitten korpeaa. Kristiina Mäkelä näin 3 ristiä, 3 ruksia ja kisa päättyy sitten siihen. Mitä ajattelee sitten Jarmo Mäkelä? Kuunnellaan seuraavaksi. Kristiina Mäkelä ei tulosta tänään. Osaatko sanoa, miksi siinä näin kävi? No, juoksu toimi hyvin ja siihen ei vaan osattu niinku varautua niin pitkällä askelmerkin vaihdolla. Ja tuli kyllä 3 tosi hyvää hyppyä, mutta ilman tulosta kuitenkin jäi sitten. Kuinka paljon tuossa kilpailun aikana yritit vaihtaa ja muuttaa sitä askelmerkkiä? Kyllä se ainakin 4 kenkää taisi taaksepäin mennä, että paljon sitä tuli muutettu, että on hyvä rata ja jalat toimi niin kuin kerrankin niin kuin pitää. Ja niin siinä vaan sitten käy. Oot sanonut, että viihdyt yleensä isoissa kisoissa. Jos nyt noita 3 yliastuttua hyppyä jo tuota lukuun, niin kuinka hyvin viihdyit täällä kotiyleisön edessä? Viihdyin kyllä tosi hyvin. Et oli tosi hyvä fiilis ja tosi hyvä kannustus. Et harmi, että nyt kävi näin. Kiitos paljon.